No niin, tervehdys täältä aurinkoisesta, mutta vielä kylmästä Kokkolasta. Täällä on nyt pakkasta semmoinen 4 astetta. Oikein hyvä keväinen keli, aurinko paistaa. Aattelin tässä päivän ratoksi ensin. Kaivon tuon vanhan savuunin esille ja lunta on tullut aivan valtavasti, niin kuin näkyy. Ja niin ajattelin, että savustan muutaman siian tässä sunnuntaipäivän ratoksi, niin saa evästä, kun paikallinen kalastaja oli käynyt pyynnissä, niin kävi vähän ostamaan siikoja sieltä. Ja pitäisi autostakin saada tehtyä sitten lumityöt tänään, ja ajattelin semmoista pientä pohtimisvideota tässä tehdä sitten vielä sisätiloissa, että olen pyytänyt tarjouksia ilmastointilaitteesta tuohon retkeilyautoon, ja talvi on näin kylmä ollut ja valtava luminen, niin voihan se olla, että kesä vaikka tulee aika lämminkin. Ja jos lähdetään tuonne Euroopan puolelle, vähän on ajatuksissa Saksaa, Hollantia. Mutta katsotaan nyt, mikä se suunnitelmat sitten konkretisoituu. Mutta tosiaan viime kesä oli aika lämmin, niin ehkä se ilmastointilaite voisi olla hyvä vaihtoehto. Ei nyt ole varmaksi päättänyt, mutta tarjouksia on kysynyt ja monenlaisia vastauksia ja vaihtoehtoja on saanut laitteelle. Ja olisi kiva kuulla mielipiteitä, jos teillä on joku näitä laitteita, mitä vertailen sitten tässä, että onko se ollut hyviä kokemuksia vai minkälaisia kokemuksia. Ja asennuksetkin tietysti kiinnostaisi. Kaikilta en saanut tarjousta, keneltä pyysin, mutta voihan sitä vielä kysästä uudelleen, kun eivät ole vastanneet. No niin, nyt on tule pöntöseen kalat ritilällä ja savustuspuruja ja sokeria vähän pöntön pohjalla. Täytyypä laittaa nuo pönttö ja pönttö tuohon tulilleni. Tää on tämmöstä pienempää siikaa, koska nyt talvella tulee tämmöstä vähän pienempi kokosta. Tämä ukasta pitäisi olla tämä. Kansi kiinni ja vähän vetoa auki. Siinäpä ne saa nyt olla sitten jonkun aikaa. Joo, siellä se on nyt muhinut sen puolisen tuntia ja veto on pienelle. Katsotaanpa miltä se näyttää, onko täällä mitään valmista. Kyllä ne alkaa väriä olemaan. Ehkä pikku hetken vielä, niin tulee vähän lisää. Vähän lisää sävyä, niin katsotaanpa sitten. Tämmösiä niistä nyt sitten tuli, kun ne on valmiita. Ihan hyvännäköisiä siikuja. Täytyy pakata ne nyt sitten rasiaan. Taikka mä perkkaan yleensä valmiiksi rasiaa, että sitä on helpompi nauttia ilman ruotoja. Savustelen lounaaksi kaloja, kun kaunis aurinkoinen kevätpäivä. Luntahan täällä on aivan mahdottomasti. Ja nyt pitäisi auto putsata lumesta ja aurinko jo pikkusen lämmittää, että tuohon auton kylkeen tulee jo vesinoroja, mutta täytyy harjata lumet päältä. Mä oon tehnyt edellisen sateen jälkeen lumityöt, mutta nyt sato taas heille niin kuin koko vuorokauden ja todella paljon lunta, niin jäi tuohon auton päällekin paljon sitten. Talvipeitto on ollut keulassa, mutta näin. Mutta minäpä lupeen lumitöihin, niin jatketaan sitten. Ajatus olisi ensimmäistä kertaa tälle vuodelle startata reissuun tässä reilu viikon päästä, jos ei nyt mitään tulipalopakkasia tule, mutta normi talvikelillä, niin ajattelin vähän käydä reissus. Mutta paikkaa ei ole vielä tullut päätetty, että mihinkäs tästä suuntaan.
Voi olla, että ennen kuin reissuun lähtee, niin täytyy käydä tää auto vielä kuivattamassa ja sulattelemassa tuolla sisällä hallissa. Muutenhan se pärjää tässä hyvin pihallakin. On sitä viikossa vaan tullut tosi, tai viikossa alle reilussa vuorokaudessa tullut tosi paljon lunta. Pyrkinyt pitää sillä lailla, että tässä ei ole lunta sillä lailla varsinaisesti päällä, että ilmankierto pysyy tuolla autossa. Eikä siinä oikein muuta. Kaikki patjat on nostettu varastoon ja sitten on televisio ruuvattu irti ja tämmöset. Ja on siellä pari kosteuden poistajakin sisällä, mutta eipä niihin ole mitään tullut, kun se on tässä pihalla ollut. Pari kertaa on nyt talvella ajanut ja sitten roikalla lajannut nuo akukki kyllä. Että mutta matkailukäyttöä ei ole. Tämä on hyvä tämä lumityökalu, tämä tämmöinen pehmeä. On parempi kuin harja. No niin, nyt on autosta lumet putsattu. Olihan sitä tullut yhden vuorokauden aikana paljon. Siinä ei ole sulaa äkkiä tuo katto, kun siihen ei paljon jää tuota lunta. Että se on sitten hyvin nopeasti niin kuin sulatettu, kun sen vie sisälle sulamaan. Jees, tosiaan. Lumitöitähän tää vaatii, kun tää ulkona, että sekä auton putsausta että sitten muuten pitää olla paanaa pihalta, että pääsee lähteä. Se on vähän semmonen työläs, mutta pitää katsoa, onko ensi talvena pihalla vai vienkö sitten halliin. Mutta se on vaan siinä se, että saa sitten kesken talven pois, jos haluaa mennä johonkin. Se tahtoo osa säilytyspaikoissa olla hankala, mutta ulkokäyttöhän nää on tehty, kun pitää vaan ilmankierrot auki, että ei peity lumeen nuo tuulivarat tuolta kattoluukosta pitkiksi aikoihin. Jees, mutta katsotaanpa sitten sisällä sitä ilmastointilaitevertailuhommaa tarkemmin. Tuohon takakattoluukun tilallehan se mulla oli ajatus laittaa. No niin, nyt jatketaan. Siirrytty sisätiloihin ja auto on putsattu lumesta ja siinä se meni nopeasti päivä ulkoillessa. Ilmastointilaitteista lupasin puhua jonkun verran, eli olen miettinyt semmoiseen hankintaan, että kun nyt kesä painaa päälle kohta ja nyt olisi hyvää aikaa vielä asennella ja laittaa autoon semmoinen asunto-osa ilmanvaihto tai jäähdytys. Ja olen pyytänyt tarjouksen, mä tässä katsoin tätä ja seitsemästä paikasta kysyin, eli tämmöisiä esimerkkejä kuin Jyväskaravaani, Pro-karavaani, Karavanlandia, Särkäkaravaani, Kivinen ja Vieskan karavaan huollosta. Ja näistä sain kaikista. Sen lisäksi lähetin Best Karavaanin sieltä sivujen kautta heille kyselyä, että saisinko tarjousta, mutta sieltä ei ole kukaan vastannut. Mutta onneksi nyt näistä paikoista sain. Ja tässä oli jännä sitten vieläkö, mullahan on tuo 640 Sunlight Adventure Edition ja yksi vastasi, että ei laita Sunlightiin näitä, että jos sinä joutuu tehdä jotain avauksia, heillä ei ole Sunlightin edustusta, niin ei ole tietoa, missä johdotukset menee ja näin poispäin. Ihan hyvä vastaus. Ja sitten yksi vastasi, että tämmöiseen autoon heillä ei ole saatavana ilmastointilaitetta asunto-osaan. Mutta sitten näistä muista sain ja täällä on esimerkkinä tämmöinen Mestic RTA 2500. Näissä kaikissa näyttäisi, että on 10 amperin sulake pitää olla. Ja sehän nyt tietysti kiinnostaa, että jos menee tuonne Eurooppaan, että jos siellä onkin se 6 amperia, että saako tällä
jäädytettyä ollenkaan sitten, eli silloinhan se menee vähän niin kuin turhaan. Mutta tämä Mestic RTA 2500 ne oli ensimmäinen tarjous. Jännää tässä on tämä, että jäähdytystehotarve on 4,65 ampeeria ja paino on 42,5 kiloa. Ja myyjä sanoi, että se vaatii tuon retkeilyauton katon avaamista, kun he on laittanut. Ja sinne pitää laittaa vähän puuta tukirakenteisiin, että se ei kestä tuo laitteen painoa muuten. Että sen takia asennus on jonkun verran tulee hintoihinsa. Ja sitten toinen tarjous tämmöistä Dometicin 2200 Freshjettiä FJX4 näyttää olevan tuo tyyppi. Ja tää on 1700 wattinen. Ja tää nyt on ylivoimaisesti kallein näistä sitten kyllä. Ja tottahan se on, että tuo merkki kyllä maksaa enemmän. Sitten oli yksi tarjous, jossa tuli tuosta Tellairin Klimaa Evan 5400. Ja se on 31 kiloa tosiaan painava, eli se on yli 10 kiloa kevyempi kuin tuo esimerkiksi tuo Mestikki. Ja hintakin on tässä kaikista edullisin tässä Klimaa Evan 5400, mutta myös tässä saman Tellairin Klimaa Evan 7400, niin se on ainoastaan 28 euroa kalliimpi kuin tuo 5400, niin se riittää isompaan autoon, tehokkaampi, mutta siinä taas sitten paino on sama, mutta virrankulutus on isompi ja se jäi mietityttään tuosta. No sitten on Gree Sharkki ja siinäkin oli sulaketeho 10 ampeeria, 2600 wattinen ja 35 kiloa paino, eli se oli näiden välistä keveysluokassaan. Ja se on tuon Klimaan jälkeen heti seuraavaksi edullisin vaihtoehto. Mutta siinä oli oikeastaan nuo vaihtoehdot ja 2200 eurosta 3100 euroa sille välille tuli nuo tarjoukset, että muutama satasen heittoja, mutta tuo asennus on tietysti mielenkiintoinen, että kun yksi edustus sanoo, että kattoa pitää vahvistaa ja muut sanoo, että ei tarvi, että kyllähän se tietenkin kestää tuommoisen, mutta toki näissä painoissakin on eroja, että vähän jää mietityttää, että olisi kiva kuulla, jos joku on asentanut tämmöiseen retkeilyautoon ja voitteko suositella jotain mallia ja onko siinä tarvittu tehdä vahvistuksia ja miten on toiminut noiden sulakekokojen kanssa, että se on tietysti semmoinen askarruttava asia, mutta kommentoikaa tuohon alle ja kiva kuulla minkälaisia kokemuksia teillä on ja päätöstähän tästä joutuu kohta tekemään, että meinaako sen hankkia kesäksi, koska se pitää kerätä asentajille ruuhkia, mutta tämmöistä asiaa. Tosiaan Euroopassa voi olla kuuma kesällä, niin olisi mukava pitkällä reissulla saada nukuttua kunnolla sitten, kun saa viileämmäksi tuon auto. Mutta tilaappa kanava, jos et ole tilannut vielä, ja kommentoi tuohon, että minkälaisia vaihtoehtoja ja kokemuksia tulee, ja olisiko jotain paikkaa, mistä kannattaisi vielä kysyä ilmastointilaitetta autoon. Jes.